Hyvä on tehdä työtä, kun sinä soitat, minä tapan. Kuulostaa reilulta. No voi hyvänen aika, kello tulee jo 23, eikä isiä vieläkään kuulu. Niin, on nämäkin kihlajaiset. No niin, nyt isi varmaan soittaa. Halo? Puhutaan Suomen Gallupista, hyvää iltaa. Anteeksi vaan, että soitellaan niin myöhään. Ei se mitään. Ei se ollutkaan isä. Niin? Tehdään vaan sellaista Gallup-tutkimusta, mitä ihmiset tekevät tähän aikaan kotona. Mitä esimerkiksi neito tekee? No, tässä vaan istuskellaan äidin kanssa. Vai niin? Vai äitin kanssa? Ettei vaan satu sillä äitillä olemaan semmonen matala ääni ja parran sänki leuassa. Ei suinkaan. Kuinka niin? No se on taas tämä Gallup, kun kyselee, te vaan vastailette. Aha. Niitä rupeeko totuus irtoilemaan vai tarvitaanko kovempia otteita, tää? Mitä? Niin, että kuka siellä on ja mitä siellä tehdään? No täällä on vaan äiti ja me vaan istutaan. Vai niin? Ettei vaan satu olemaan se äitin nimi Lörssön. Älä nyt helvetti nimiä sano. No hyvä on, ei sanota nimiä, mutta mikäli tämä äiti käy kiinni ja alkaa suutelemaan, niin huutakaa poliisia. No niin, selvän teki. Lörsson on siellä. Ei Lörsson, vaan sen äiti on siellä. No totta kai se niin sanoo. Jos se olisi suoraan sanonut, että Lörsson on siellä, niin mä olisin uskonut, mutta nyt kun se alkoi kiertelee, niin en usko. Siis mitä et usko nyt? No sitä, että se ei ole siellä. Anna sulla nyt siis että onko Lörsson siellä vai eikö ole siellä? Siis kumpaa sä et nyt usko? Anna sulla nyt. No. Nyt mä menin itsekin sittenkin ihan se...